Nosta kipukoukku olan yli. Pidä varresta kiinni kaksin käsin. Aseta koukun pää lavan viereen ja paina. Siirrä koukun päätä ylös, alas tai sivulle sentin välein. Painele riittävän voimakkaasti. Löytäessäsi kipukohdan saat parhaan tehon, kun vedät alaviistoon ja samalla työnnät varresta ulospäin. Paina lihasta yhtäjaksoisesti 10–30 sekuntia, kunnes kipu alkaa hellittää. Voit myös pyörittää koukun vartta tai olkapäätä pitäen koukun päätä lihaksessa. Tämä rentouttaa lihasta vuoropainannan jälkeen.